Moikka. Tervetuloa kanavalle. Mulle ehdotettiin tuolla kommenteissa, että voisimme pelata tällaista peliä kuin Need More Mewing. Eli tää on tällainen niinku leukalinja kasvattaja peli ilmeisesti. Tähän tuli joku uusi grimace ending, jotenka mä ajattelin lähteä kokeilemaan tätä, katsotaan mitä saadaan. Voi hitse sentään, unohdin laittaa herätyskelloni pois päältä. Voi harmi. No, ei ole muuta keinoa kuin mennä takaisin nukkumaan nytten. Vai niin? Ehkä on sittenkin parempi vain valmistautua. Okei, no niin, tässäkin tuli. Sinä juuri heräsit, mene WC:een ja valmistaudu. Tää näyttää ihan samalta kuin niissä kaikissa muissakin vastaavissa peleissä, ylläri ylläri. Onkohan samoissa paikoissa kaikki? Okei, mä katson tästä. Se oli tää, okei. Minkä takia joku jättäisi tänne kreippimehun? Mä luulen, että se on vielä hyvää. Ja se on varmaan, onks kreippimehu ihan varmasti. No ei se mitään, maistetaan, niin kyllähän se selvii. Jokin tuntuu olevan poissa paikaltaan. Look in the mirror, katso peiliin, tuolla on kamera WC-pöntössä. Mun naamassa on jotain outoa nyt sitten. Jokin ei ole ihan kunnossa. Okei. Okay. Ha. Miks sen voi lopettaa? Kokeilee leukalinjaa. Vaari! Nyt tässä on, talk to grandpa. Nyt pitää puhua vaarille. Tässä on aina joku isä tai äiti. Tai sitten tässä voi olla äiti, joka onkin sun isäsi. Koska sä et sitä tiennytkään. Tai ainakin niissä edellisissä peleissä on ollut tällaisia. Okei, täällä on vaari. Hän on hyvin moderni. Hei vaari, jotain tosi omituista tapahtui mulle äsken. Toi peili näytti siltä, että se räjähti ihan ilman mitään syytä. Okei. Ei siellä lapsen lapsi. Tää huutaa jonnekin toiselle puolelle huonetta tuolta edessä. Näyttää siltä, että olet törmännyt mun niinku tällaiseen, mikä toi nyt tos niinku hallintaformulaan. Mogging, eikö se on niinku vähän niinku hallita jotakin. Näyttää siltä, että sillä on sellainen efekti, että kun tuijotat jotain liian pitkään, niin se saa meidät niinku hallitsemaan asioita. Ja sitten ne räjähtää. Okei. En mä tiedä, suomennaks mä ihan oikein, mutta jotain sen sinne päin. Jotenka onko ihan okei, että osallistut mun pieneen testiin? Totta kai vaari. Vielä kyselee. Totta kai vaari. Mähän hallitsen kaikkea. Okei, hyvä. Mä tunnen jo sun leukalinjan. Voi hyvä luoja. Mä en tiedä, mitä mä sanoisin tästä. Sitten se kokeili sitä leukalinjaa. Se on niinku terävöitynyt yhdellä asteella. Se tarvii lisää työskentelyä. Se ei ole vielä niinku vissiin valmis. Okei, mä yritän keksiä jotain. Okei, hallitse TV:tä. Mog the TV, katsotaan. Eli mä käytännössä, mä niinku rikon nää vai sit, koska mun meni rikki se peili. Okei. Jep, okei. Puhu vaarille. Vaari, voitko tsekata nyt mun leukalinjan? Totta kai, katsotaas vähän sen sitä. Siis tässä ei ole mitään järkeä. Kuka oikeasti voinut keksiä tän? Okei, nyt se on jo tasolla 2. Se ei ole nyt vielä ihan kunnossa. Try harder, yritä nyt kovempaa. Okei, rikko kaikki 9 ikkunaa, selvä. Mennään rikkoa kaikki ikkunat. Mä palaan sit varmaan takas ton vaarin luokse, mä oletan. Noni, jutellaan vaarille. Vaari, mä luulen, että mun leukalinja on nyt hyvä. Okei, katsotaan. Onks se nyt kiva? Mä en välttämättä halus yhtään mitään kulmikkuutta mun leukaa. On se vähän saanut lisää. Mutta se tarvitsee jotain vieläkin, se ei ole vieläkään hyvä. Okei. Mene sitten ilmeisesti hakkaamaan sun sänkyä. Okei, miss mun huone oli? Tää olikin kylppäri, se oli täällä. Okei. Eli rikkomalla asioita, niin me saadaan meidän leukalinja kulmikkaammaksi. Mä en tiedä, että musta tuntuu, että tätä ei ehkä halua ketään muu kuin miespuolinen ehkä, mutta ehkä näin niin kuin naisihmisenä, niin en mä välttämättä haluaisi mitään kulmikkuutta tähän. Mä luulen, että mä oon nyt hoitanut tämän homman. Voit sä tsekkaa taas mun leukalinja? No katsotaas. Mä yritän mennä tässä vauhdikkaasti. Mä yritän saada jonkin verran näitä loppui.
Okei, se on kasvanut. Ei siltikään. Tehdäänpäs jotain vähän isompaa hajottamista. Eli mene rikkomaan puutarha ulkona. Jos tää yhtä on samanlainen, niin se on sitten tällä puolella. Jep. Grandma's lovely farm. Tää hajottaa tän vaimonsa niinku farmin halu hajottaa porkkana farmin. Kiva, kiva vaari. Sinne lähti. Mut hei, tieteen nimissä. Vaari odotti tänne, että lapsenlapsi kävi hakkaa farmi. No niin, puutarhaa ei enää ole. Mä luulen, että sit se alkaa olla aika kovaa kammaa se mun leuka. Hyvää työtä, vaari kehuu vielä. Katso. Se on nyt tasolla 17. Millä tää mittaa tätä kädellä? Ja silti se kaipaa nyt vähän lisää työskentelyä. Okei. Mene hakkaamaan nyt lemonade standi ulkona. Okei, eli limutiski, tämmönen koju pitää käydä hakkaa. Täällä mä näin tän. Täällä Toots Lemonade. Lemonade. Sori tästä. Mitä? Mitä sä nyt? Limut lähtee kohtaa kaverisen mukana. Sinne meni. Puhu vaarille. Vaari on varmaan ylpeä tästä näin. Hienosti tehty poika. Limutiskin myyjä on tavallaan kadonnut. Mitä? Kadonnut miten? No minä tavallaan hakkasin hänet. En mä tiedä miten tuon voi suomentaa muuten. Minkä takia sinä tekisit niin? Se on vaarallista niin kuin voimien käyttöä. Sinun pitää käyttää vain ei-eläviin olentoihin. Okei, minä, mutta... Niin kai. Okei. Mä menen vähän vauhdilla näitä. Se on nyt tasolla 37. Paari sai mitä halus. Etkö sä nyt pysty tuoda mulle sitä terävämpää leukalinjaa? Mun leukalinja oli paljon terävämpi sun ikäisenä kuin sulla. Sori, mä yritän tehdä siitä terävämmän. Okei, hakataan auto. Selvä, noniin. Autoa hakkaamalla se kyllä terävöityy. Okei, auto on nyt hakattu. Mä en tiedä, onks toi pommi? Mä näin, että tää ihmettelis vaikka olisikin. Okei. Mitähän mummo miettii siitä, että kun se tulee kotiin? Älä huoli siitä. Ihanko totta? Mutta eikö se tuu olemaan vihanen? On se varmasti vihanen, mutta tää on kaikki tieteen vuoksi. Okei, selvä. Ihan miten vaan sanot, vaari. Voit sä tsekkaa nyt mun leukalinjan? Joo. Okei. Mummo antaa anteeksi kaiken, jos se on vaan tieteen nimissä tehty. Se on nyt tasolla 87. Ehkä jokin on nyt pielessä mun laskuissa, koska sun leukalinja ei nyt taida tulla yhtään terävämmäksi. Se on mahdollista, mutta me voidaan ainakin yrittää vielä muutamia juttuja. Joo, mene vaan yrittää. Okei, eli nyt riko kaikki taulut, niitä on 9. Eli mä siis toisin sanoen rikotaan tää koko koti ja tää kattoo vieressä. Hyvä vaari. Minä etsin edelleenkin jotain omituista tästä mun niinku seoksesta, mut se ei oo sanonut selville mikä siinä on pielessä. Minkä takia mun leukalinja ei kasva? Se on nyt tasolla 96. Kuinka korkeaksi tää pitää saada nyt tää lukema? Minä tuskin näen minkäänlaista muutosta, jos ollaan rehellisiä. Wow, ehkä se on sittenkin se koostumus siinä. Todennäköisesti. Mene vielä rikkomaan muutamia juttuja ja tule sitten takaisin. Nyt, no okei. Eli nyt pitää mennä rikkoon keittiö. Selvä. Ehkä tää vaari haluu sitten kerroa tästä kämpästä, eikä niinkään tästä leukalinjasta yhtään sen terävämpää. Okei, nyt on hajotettu toikin. Ja nytten ei mennäkään juttelemaan vaarille. Ei, kun meidän pitää rikkoa vaarinkin huone, okei. Vaarilla on muuten vauvoitua takana. Mikä tätä vaaria vaivaa? Noin, sinne lähti. Okei, no nyt voidaan jutella vaarille joka tapauksessa. Eli niin kuin näkyy, niin täällä on nyt jotain lapsia. Mitään ei tapahtunut. Joo, siltä se näyttää. Mä taisin laittaa liian vähän niitä tippoja siihen mun leukalinja seokseen. Mitäs tarkoitat muutamalla tipalla? Sanotaan nyt näin, että... Sitä ei oikeastaan edes lisätty kauheasti sitä leukalinja-ainesosaa.
Elikkä mä oon nyt sitten ihan turhaa täällä rikkonut. Joo, tavallaan. Mutta tässä on nyt lisää sitä leukalinjaa juotavaa. Okei. Mutta eikö sitä tarkoita sitä, että mun pitää nyt sitten uudestaan alkaa rikkoa? Sen pitäisi heti toimia. Okei, mä juon sen. Okei. Eli nyt me juodaan lisää tota. Saan mä kysyä, mitä ainesosia on laitettu tähän leukalinjan litkuun. Ah, mä alan jo tuntee jotakin. Mä menen rikkoon jotain. Eli nyt meidän pitää laittaa Mog the Fence. Meidän pitää rikkoa aita. Hetkinen, missä kohdassa? Kun tossa on aita. Mä voin myöntää, että mä en oo ikinä suomentanut mitään näin omitustekstiä, kuin mitä tässä pelissä on nää meowingit, sun muut jutut, mogit. Mun leukalinja. Okei, nyt rupee. Mä tunnen, kuinka se muuttuu. Oh my god, mikä musta tulee Giga Chad? Tää kaveri säkenee kyllä ihan huolella täällä. Wow, komea kaveri. Wow, mun leukalinja on nyt todella sharppi. Mä voin nyt varmasti rikkoa vaikka mitä. Onks mä rikkonut mun leualla näitä juttuja nyt? Nyt mä tajusin, että onks se sillä tapahtunut. Nyt mulla on ihan hirveet poverit. Vaari on tehnyt musta jonkun tämmösen leukajumalan. Okei, call the president. Soita pressalle. Hänen numeronsa pitäisi olla jossakin. Totta kai, mä pidän sitä aina pöydillä. Ihan milloin vaan pääsee käsiksi. Okei, puhelin on täällä, call the president, eli tossa ylhäällä oli toi numero, mä näin tossa sivussa on seinällä, mitä tää kuuluu kirjoittaa. Eli tossa on nyt numero. Ja ei tää näköjään toimi, pitäis mulla laittaa viiva väli. Okei, nyt siinä on viiva välissä, mikä se oli vielä, 97, noin, call. Okei, no nyt menee läpi presidentillä. Mitä se on tekeillään? Kuka soittelee mulle tähän aikaan päivästä? Tai yhtään mieti, että kuka sille ylipäänsä soittelee. Haloo, tämä on presidentti puhelimessa. Herra presidentti. Minä haluaisin pyytää, että tapaat minut. Ai, tapaaminen. Minulla ei ole nyt aikaa sellaiseen. Sano vaan, että se on nyt ohi, lapsonen. Minä haluan kaiken vallan hallitukseen. Please. Olet sinä kanssa yksi hullu lapsi. Jonkun pitäisi kyllä nyt tehdä loppu tästä käytöksestä. Helposti pääs läpi pressalle. Kuuntele minua, herra presidentti. Minä halusin tehdä kaiken helpolla tavalla. Mutta nyt minulla ei ole mitään vaihtoehtoa muuta kuin ilmeisesti lyödä tätä. Odota! Mitä sinä olet tekemässä? Lyöks mä sitä puhelimen välityksellä? Raju. Nähtävästi. Okei. Okay. Hän olikin aika nuori pressanäköä. Noin, nyt minulla onkin täysin valta hallitukseen. Se kävi helposti. Okei, okay, mene ulos juttelemaan alieneille. Maan ulkopuolisille asukkaille. Okei, okay, puhutaan heille. Täällä on näköjään joku läpinäkyvä tällainen UFO. Tämä on mahtava paikka yrittää kaikkia minun, siis kokeilla mun kaikkia näitä povereita. Tästä se lähtee. Okei, kivat tehosteet tässä pelissä kyllä. Eli nyt, mitä ihmettä? Siis mä näytän nyt näille avaruusolioille nämä mun voimat. Mitä tuolla on tekeillään? Ai nääkin on kaivettu taas jostain esiin nää alienit. Ei oo näkynyt pitkä aikaa. Tai en oo ainakaan nähnyt missään peleissä. Tuolla on jotain omituista voimaa. Pitää mennä katsomaan. No, okei. Okay. Joo, meni vähän ohi toi. Eli nyt he ovat laskeutuneet. Onks nää ihan kunnossa? Meidän on paras puhua hänelle. Puhu alienille, okei. Okay. Puhu muukalaisille. Hei, sinä valittu. Mikä valittu? Eikä. Olet oikeassa. Sinulla on todelliset voimat tällaiseen niin kuin hajottamiseen. Me haluamme sinut meidän uudeksi kuninkaaksi. Ota tämä kruunu ja nouse kuninkaalliseksi. Se on minulle miellyttävää.
Minä otan vastaan tämän tittelin. Minusta tulee tällainen hakkaajien kuningas. En mä tiedä, mitä to voi suomentaa. Good ending. Okei. Okay. Mogging. Okei, okay, no mä olin tällainen, niin kuin, joka hallitsee niin kuin näillä voimilla. Play again. Otetaan vielä uudelleen. Mä haluan lisää loppuja. Okei, nyt mä oon pelannut tätä peliä siihen saakka, että mä oon täällä limun tiskillä ja mun pitäisi nyt rikkoa tää näin. Näin. Ja tässä ei ollut alussa tapahtunut mitään sen erilaisempaa, mitä tuossa aikaisemmin, mutta mä huomasin, että täällä on joku, tuolla on joku ukko tuo takana. Mä käyn katsoa, kuka toi on. Tai en mä tiedä siis, voi täällä on naispuolinenkin. Okei. No, mä juttelen täällä, mun pitäisi jutella vaarille. Hei. Äiti sanoi, että älä juttele kellekään tuntemattomille. Mutta äiti on jättänyt tätä metsää yksin sipsipussin kanssa. Oh, okei. Okay. Mut kuitenkin se jutteli mun kanssa. Okei. Okay. Selvä. Mikähän juttu toi oli? Mä käyn kattoo nyt, mitä muuta mä täältä mapista löydän. Mä yritän saada siis muita loppuja. Mikä tää on? Onks tää joku portaali? Okei. Okay. Täällä on joku tunneli. Katsotaan tää. Täällä on joku tyyppi. Mikä tossa? Mikä tää on? Onks tää joku leivonnainen vai käsi vai mikä toi on? Okei, try mog. Mä voin yrittää lyödä. Näitkö sä mitä mä tein äsken tolle limun miehelle? Ylpeänä sanoo. Joo, sen takia mä oon täällä. Onko hän okei? Nyt tää kysyy tältä. Ei. Etkä sinäkään ole. Oh no. Okei, okei. Ai. Saadaanko joku uusi loppu tästä? Sinne, mihin se lensi? Jäi vaan pää jäi vaan jäljelle, voi karmeeta. Mennään juttelen vaarille sitten. Ellei mä nyt löydä tässä jotain muuta tässä matkan varrella, katsotaan. Käy läpi. Ei tässä varmaan muuta. Tässä on limutiskin myyjä. Hän oli ainakin loppuun saakka onnellinen. Itse asiassa mä käyn vielä juttelemaan tälle näin. Itse asiassa tätähän pitäisi pystyä lyömään tätä tyyppiä, koska tässä lukee try mog. Hei, nyt taas noin eri. Please, älä satuta. Mä aloitin jo. Se oli Sipse, joka nimi oli Noobs. No niin, nyt mä menin ihan sekasi. Mog Grandpa. Eikä. Okei, eli nyt mun pitää tää Sipsit lästän. Okei, nyt puhutaan vaarille vai puhutaanko? Terve vaari, mulla on ylläri sulle, että pieni hullun kiilto silmissä alkaa olla jo tässä vaiheessa. Aha, mikä sinä oikein olet, vaari? Häh? Siis yllättikö tää vaari nyt mut jotenkin vai? Mä tiesin mitä sä oot tekemässä, kuka tässä nyt puhuu oikein? Minä vai vaari? Tommosilla voimilla tulee aikamoinen vastuu. Sinä et ansaitse olla mun lapsen lapsi. Olet onnekas, että pidän sinut hengissä. Ainakin nyt. Tää vaari onkin hirveä pahis nyt. Apua. Missä minä olen? Vaarin erikoiskellari. Minun pitää päästä pois näistä köysistä ja lähteä. Älä. Okei. Tämähän meni kauhupeliksi. Okei. Mä pääsin irti niistä. Nyt mun pitää löytää joku pako. Okei, tuolla on ovi. Mennään ovesta. Mä olen todella pahoillani. Olen pahoillani, että sinusta tuli tappaja. Minä aloitin saman tien jo aikaisemmin. Aha, okei. Sinun kanssasi. Ajaa. Sad ending. Secret ending. Tää oli niinku yhdistetty salainen loppu ja sad ending. Tää oli mielenkiintoinen. Okei, yritetään saada vielä kolmas loppu. Se voisi olla vaikka viimeinen, koska näitä on tosi monia loppuja, mitä tässä pelissä on. Otetaan vielä yksi loppu. Okei, nyt mä oon siinä vaiheessa, kun pitää hajottaa keittiö. Mä huomasin, että täällä on tällainen Mac-numero. Mä muuten soitan tohon noin. Mä yritän pelaa tätä peliä siihen saakka, että mä voin soittaa. Silloin kun mä soitin sille presidentille, niin mä soitan nyt tähän Mac-numeroon. Ilmeisesti jotain tapahtuu siitä eri tavalla, niin mä pelaan nyt siihen saakka, niin sit soitetaan tuon puhelimella. Okei, nyt mun pitää soittaa presidentille, mutta mä soitakin siihen McDonald's-numeroon.
Eli se oli, mä muistan sen ulkoa, mä rikoin sen koko keittiön, niin mulla ei enää osta muistissa. Se oli 420-696. Terve, mitä voin palvella? Tai mitä saisi olla? Grimace Shake. Ai, Grimace on taas tullut takaisin. Vai oliko se ikinä lähtenytkään? Oh, sehän on todella vaarallista. Mutta he myyvät sitä. Oletko varma? Grimace Shake. Okei. Se on sinun etuovellasi nytten. Tsekkaa etuovi. Okei, tsekataan. Täällä on mäkkipaketti. Aika kokeilla Grimace Shakea. Tästä se lähtee. Ei muuta kuin kurkusta alas. Juoks mä sitä vaakasuorassa? Ei, kun se näytti siltä vaan. Okei. Lähteekö Grimacen piirtelön leukalinja kasvaa? Mahtavaa! Sillä taitaa lähteä näkö kokonaan. Mitä on tapahtumassa? Grimace Shake ei ole ikinä hyvä juttu ilmeisesti. Minun pitää jutella vaarille. Tässä vaiheessa pitää hakeutua sairaalaan. Puhu vaarille. Okei, vaari! Onks leukalinja? Tää on muuttunut. Onks tää nyt Grimace? Vaari, mitä tapahtui? Se on minä, Grimace. Näekö mä tän väärin vai muuttuks vaari oikeesti Grimaceksi? Oh, minä näen. Grimace, Grimace, Grimace. Hei, Grimace. Leukalinja. Okei. Kato mun leukalinjaa, Grimace. Se on nytten. Siitä on tullut. Ajaa, siitä tuli huono. Kuinka sinä kehtaat? Ota tästä, Grimace. Mitä mä oon nyt tässä tekemässä oikein? Sehän oli ihan järjettömän kova se lukema. Siinä oli joku 11 000 jotain. Aha, Grimace tappoi mut. Vai oliko se sittenkin vaari? Mä en tiedä, kuka tässä on kuka. Grimace, Grimace, Grimace. No joo, joka tapauksessa tää oli ilmeisesti uusi juttu tää. Aha, okei, Grimace ending. No siinä se tuli uusi loppu ilmeisesti tää Grimace ending. Varmaan viimeisin, mikä tähän on lisätty. Eli sellainen sieltä nyt paljastui sitten. Erittäin hupaisen peli, kannattaa mennä kokeilemaan.